puhistusainetta kaadetaan reilusti tänne korvakäytävään. Sillä, että se olisi, siellä saa olla ihan reilusti se, että se on kostia se korva. Ja hierotaan täältä ihan korvan juuresta. Saa kuulua litinä ja lätinä, että se lika irtoaa sitä mahdollisimman hyvin. Mitä kosteampi se on, niin sen paremmin se irtoaa. Ja pumpulilla puhistetaan. Pumpulitopsia ei käytetä, koska se voi olla, nämä sen verran liikkuu aina nämä eläimet, että se tökkää helposti tuonne tärjykalloon. Saa vahingon aikaiseksi. Eli pumpulilla ihan ja sormella kuivataan sitä korvaa. Ei aleta mitenkään hankaamaan ja hirveästi kaivelee, mutta se mitä sormella tästä yltää puhistaa. Niin. Ja jos tuntuu, että ne on hirveän likaiset ne korvat, niin sinne voi uudestaan kaataa sitä puhistusainetta ja sitten kuivalla. Ja mahdollisimman kuivaksi kun saa, niin sinne ei jää kosteutta. Ja että se jää lisää muhimaan sitten se. Roikkukorvaisillahan se ilma ei kierrä sillä korvassa niin hyvin, että ainakin katsoa ja tarkastella niitä korvia, että miltä ne aina näyttää. Ja kesällä varsinkin, jos uimassa käy, niin sinne jää sitä kosteutta, mikä sitten taas aiheuttaa sitä korvatuleusta ja nypii ne korvakarvat sieltä sisältä, niin ne kiertää se ilma siellä paremmin sitten. Ja sitten kun välillä itsekin tarkastelen niitä korvia, niin kyllä se näkee, jos se eroaa niin kuin terveestä korvasta, että siellä on punotusta tai jotakin. Ja se haju yleensä on semmoinen, mikä pistää monesti omistajilla nennää. Tai se alkaa rappaamaan niitä tai ulospäin näyttää siltä, että sitä niin kuin vaivaa, ne korvat sitä kutisee tai se hankaa niitä. Tai jos ihan normaali terveet puhtaat korvat on, niin niitä ei tarvitsisi puhistusaineella sitten niin kuin koko ajan puhistella. Se voi olla, että ne tulee sen jälkeen sitten kipeäksi siitä. Hieno. Nyt kuulee taas.